just tämmösiä vitu feilejä. Vittu kun pätki. Okei. Okay. Ai kun niin tältä mä tulin. Tonne noin. No koko paska alusta, mutta nyt mulla on taas vähemmän HP:tä. Tietenkin. Se tekee tää samaa juttua koko ajan. Mä pidän vittu välilyönnin pohjasta, se ei niinku hyppäis, mutta... Ei nyt vittu. Nyt on pakko tähän taas... Tai sanoa viime pelikerrasta. Viime pelikerralla ei ollu mitään tämmöstä näin. Ei ollu yhtään tämmöstä näin, että... Tässä pitää koko ajan vittu uudestaan ja uudestaan. No vittu! Se johtuu varmaan siitä, että mun FPS on 15-30. 15-20 oikeastaan. Harvemmin pääsee siihen 30. Nyt vaikka... Jos pidettäis tällä tavalla. Sitä rauhassa eteenpäin. Näin. Näin. Ja tosta. Kiitos. Sillä hirveästi kyllä mitään väliä oo, että... Osinko mä mennyt tuota alakautta vai yläkautta, mutta ihan sama. Nyt sen tähättiin oikeaan suuntaan. Pysytään tosta vipusta. Siinä on se jänne juttu, että tässä ei koskaan mitään vipuja, mitä ei pitäisi kääntää. Tai mitä ei kannattaisi kääntää. Ei missä tosin kyllä oli semmosia vipuja, että mitä ei kannata kääntää todellakaan. Mut joo. Vastas on aina siinä, että näet vivun, vedät sitä. Aina jotain hyvää tapahtuu. Se vaan sitten siinä, että missä. Tonnekko pitäisi heittää Leap of Fate? Saa... Sitten tasave. Äijällä on kyllä hyvä tarkkuus. Ja tässä pystyy niinku tää kamera liikkuu älyttömän vikkelässä, mutta sitten kun heittää vaikka kameran tähän, se palautuu takas tähän. Joo. No kun niin, nyt me ollaan taas täällä alhaalla, tosta avautuu tuo ovi. How long do we have to stand here, Saverio? It's so cold! What do you want, Ilario? Messer Patsy is paying us good money to watch the entrance, and the dead won't try to murder us. I can't wait to go home to Elena and tell her how much gold we made tonight. Checkpoint reached. Hyvä, että tää on muuten Assassin's Creed 1. Tossa olis vettäni. Koituu heti kuolemaks. Lähdettiin uimaan. Nyt on ihan märkiä. Mutta joo, eteenpäin vaan, hetkinen. Tuolla on Claymore ja Kilpi, tai oikeastaan tuon Tower Shieldi. Se näyttää kuitenkin tämmöiltä assassinilta. Joku etsi jotain. Alttari. Tota mä en olis kyllä ite tehnyt. Tommosen matka vittu hyppää tällä tavalla. Mitä helvettiä? Faster, merda! He's getting away! Tule tänne. Ei nyt vittu. Eikö mulla tietenkään yhtä heittomista vittu. Flory! Get out of my way! Not you! You won't get away! Hurry! I'm losing him! Noni. There he is! Get him! Ei nyt vittu. Faster Mario, he's getting away. Vittu, sä ite pudotit mut tänne, mut sä sanot, että... Vittu, kun lähettää vielä kivilläkin. Tää muuttuu ihan mahdottomaks. Vittu.
Vittu! Saatana! Perkele vitu vittu. Vittu. Ei, saatana. Vittu, miten tässä pystyy vittu selviytymään, kun tuo vittu vartija huomaa mut ja... Vittu tapaa mut. Pääsee aloittamaan tätä alusta. Ei, vittu helppo palautu täyteen. Vittu sä et osaa edes heittää niitä vitun kiviä kunnolla. I wonder who? Vittu. Sulla on vittu huonompi muisti kuin vittu myyrällä. Ja mun sanoo, että sillä on ihan vittu huono muisti. Noi. Vittun kusipä. Saatana. Hei hei, saatana vittun kusipä, perkele. Se olisi luutettu, jos sillä saisi vaikka jotain heitettävää. Viis Florence. Köyhä tyyppi. Tuossa oli joku reitti jonnekin. Oliko? Tää työ tästä hyötyy. Ei mitään. Tuli ehkä pystyisi yllättämään tuon vartijan tai jotain. Niin. Ei mitäs tässä tapahtuu. Oiskin joku alle. Siellä on luuttia. No mennä sinne ensin. Musta tuntuu kyllä, että tässä joku... Tai en mä usko, että tässä joku aikaraja on. Tuskin. Secret area located. Olipas hirveen sellainen. Näytti vittu siinä. Animaatossa. Tai mikä välivideo olikaan. Tai mikä... Välijuttu nyt ikinä oliko. En tii. Nyt tonne. Muistakin tänne. Tonne oli jotenkin yllättävän vaikea päästä silloin. Se onkin jotenkin aina meni tosta yli. Mut joo. Ei tällä kertaa tullut mitään ongelmia. No, pidä siitä. Sinänsä... Niin vois kertoa nyt tässä, että... Merda! Watch while I go look. This was supposed to be an easy job. I told you we shouldn't have come here. If I hear anything, I'm running to the other guard post. So help me God. Joo, tosta juoksimista voin kertoa, että sinne ei mitään muuta välissä, kun sitä ei pelkkää matkaa. No joo. Mutta niin. Vaikka tää nyt kuuluu tähän, osaksi tähän tarinaan. Kai. Mutta muut ei vissiin tainnut kuulla, mutta mä otan ne siltikin mukaan. Ihan vaan huvin vuoksi. Tässä me oltiin jo. Ja kun niin, me täytyy nyt päästä vaan alas. Siitä ovesta. Tuolta varmaan. No, eipäs menetäkään turhaa HP:tä. Mennään täältä. Oi, moi vaan teillekin. Hold a moment, Ami! Eccolo! You won't escape! It should be him! Vittu! Noin! Vittu! Ei, saatana! Sä kuolet!
outo juttu, että toi ei lähtenyt vieläkään karkuun. Saisinko mä tapettua? Se kyllä nyt huomaa mut ihan heti, kun mä tosta kuulen. Saverio! I'll be back with the other guards! Tässä voi feilata, että toi pääsee karkuun. Before he kills me. Oto kyllä, että toikin. Toi osaa tälleen parkour, että noissakin light armor kuteessa. Tioton voi saada kiinni. Taas tuo voi päästä karkuun. Mä en oo tota saanut kiinni. Mut joo, sillä on niin väliä, että pääseekö tuo karku vai ei. Se ei sinänsä pysty pääsemään liian kauaksi. Siellä aina tulee odottamaan, I think he... I got... Että minä pääsin karkuun silti. Ei, siinä se tulee. Before he kills. Entä pärä kuulostaa? Before he kills. No, mene sinä sieltä. Leave me alone! Kyllä mä jätän heti, kun mä otan tapeet tosta. Run faster! Kill the assassin! No niin, en saanut kiinni. Menin vissiin väärää reittiä, niin... Mut joo. Nyt täältä pääsee. Mulla on vaan ikävä vähän HP:tä, että... No jos mä kuolen, niin mä varmaan saan täydet HP:t. Tässä olisi hyvä, jos joku on tässä kohtaa, mutta ei pystynyt käyttämään heittoveitsiä. Sitten lähti kaksi. Sitten lähti yksi. Sitten lähti toinen. Saanko kaikki assassineet tuo? Ei, nyt se alkoi taistelemaan. Vittu. Noin. Kiitos. Se oli yllättävän helppoa. Kyllä näillä beitsillä, ei kun Hidden Bladeillä kannattaa taistella. Wow. Et benedictio Dei omnipotentes, Patris et Filii. Tässä kannattaa ymmärtääkin jotain. Tai kannattaa tulee tekstitykset kohta. Tästä ei. Bernardo. It's all here. Swords, staves, axes, armor, bows. Our men will want for nothing. I take this gift to mean the Pope consents. He gave his blessing to the operation. As long as nobody's killed. We're all set for the Duomo in the morning, Signore. The bait's been laid, but it wasn't easy. His fool brother keeps changing his plans. Si. We'll need to be on hand to make sure Giuliano even gets out of bed for church tomorrow. Giuliano. What is it, Jacopo? Do you think they suspect something? Impossible! The Medici are too arrogant or too stupid to even notice. Likely a bit of both. Do not underestimate our enemies, Francesco. Or have you already forgotten how your son was murdered? We'll suffer no such surprises this time, Maestro. You have my word. Molto bene. I should be off. And I've some other business to attend to before I return to Rome. Gentlemen, tomorrow a new sun rises over Firenze. Ninka. May the Father of Understanding guide us. May the Father of Understanding guide us. Open the sarcophagus. Sarcophagus. Mikä onka? Tiedän, look at that statue. Mitä. It's identical to one in the Villa Auditore. I think you've stumbled onto one of the assassin's tombs Ezio's uncle mentioned. Tiep. Nää katakombit, mitkä nää onkaan. Now that we know the way in, I'll tag the landmarks containing tombs in the database. Niin, ne on vaan sen alttaarin niitä